tässä morjesta Wisdomin Golf Suomi-kanavalta. Ja niin kuin näkyy, niin siellä on vielä vähän talvista keliä ja tässä olisi hyvää aikaa harjoitella golfiakin vaikka näin kotosalla sisätiloissa, mutta että sehän ei ole aina ihan niin yksinkertaista sitten, että mitä sitä harjoittelisi, että mäkin tuossa kerkisin syksyllä vähän sitten työ- ja perhekiireiltä rentsillä käymään lyömässä ja ne on niitä aikaisempia videoita, mitä laitoin ja mietin tuossa sitten, että vähän niin kuin koitin analysoida ja katsella itsekin niitä videoita sitten, että mitä niissä lähtisi parantamaan ja semmoinen ainakin huomasi, että se liikelaajuus, vartalon käyttö saisi olla niin kuin paljon parempi siinä. Ja sitten ajattelin, että tässä talvellahan nyt voisi ihan kotosallakin sitä harjoitella ja mulla on tässä tämmöisiä apuvälineitäkin siihen, miten voisi harjoitella ja katsotaan niitä kohta. Mutta että ihan alkuun voi ajatella sen, katsoa tässä niin kuin sen ihan perusajatuksen, mikä on Sean Clementillä swingistä. Eli se on sinällä aika yksinkertainen, että kun ajatellaan, että painovoima on aina niin kuin siinä se ykkösasia, mitä pitää seurata. Että jos nyt ajatellaan näin yksinkertaisesti, että jos mä nostan oikean käden tänne vaikka sivulle ja annan sen pudota, niin sehän putoo mun tuohon vartaloon kylkeen. Sitten jos mä kumarun ja annan sen taas rennosti pudota, niin sittenhän se törmää mun tänne rintakehään. Mutta jos mä annan sen pudota vapaasti kohteen suuntaan, niin vartalohan väistyy automaattisesti edestä, eli silloin niin kuin pääsy tuonne kohteen suuntaan. Niin sitä olisi ihan nyt alkuun tässä tarkoitus harjoitella, ja sitä voi harjoitella ihan kätevästi vaikka tämmöisellä. Mulla on tässä 2,5 kilon kahvakuula, ja sitten on tämmöinen 2 kilon käsipaino. Nämä nyt ei ole pakollisia, mutta nämä niin kuin antaa tämmöisen hyvän tunteen siitä liikkeestä. Eli lähdetäänkin näitä pudottelemaan vaan tänne tällä edes takas. Ja vartalo väistyy edestä. Et näitähän nyt ei, kun on painoa tässä käsissä, niin näitähän nyt ei tee mieli tänne niin kuin mikä selän taakse tai vippailla tuonne sivulle, että antaa niiden mennä ihan omalla painollaan ja vartalo veistyy vaan edestä. Elikkä noin. Sitten kun on saatu vähän lämpöä ja jos tuntuu siltä, että on niin kuin riittävästi voimaa, niin sit voi käyttää jo tämmöistä 6 kilonkin kahvakuulaa tässä liikkeessä. Ja tää on jo vähän vaativampi, ettei nyt ehkä kannata ihan heti ruveta tällä tekemään, mutta mä nyt oon jo aikaisemminkin näitä viuhtonut, niin ei muuta kuin antaa mennä vaan. Ja sitten ruvetaan kasvattaa sitä liikelaajuutta. Alkuvaiheessa saa pääkin mennä vaikka mukana, että antaa sen kahvakuulan pudota vaan omalla painollaan tuosta. Ja vartalo seuraa sitä. Ja tässä tärkeintä on saada vaan riittävän laaja liike, keskitytään siihen. Ja tässä tulee sitten samalla tätä keskivartaloakin harjoitettu, että koitetaan mahdollisimman hyvä ryhti säilyttää samalla, kun tehdään tätä liikettä. Tätä käy ihan kyllä kuntoilusta ja fysiikkatreenistä, että itsekin rupeaa jo hengästyä tässä, kun tekee tätä. Ja tärkeintä tosiaan, seurataan kuulan painoa. No sitä on aika vaikea olla seuraamatta. Sitä on pakko väistyä edestä. Ja tärkeintä, että saadaan vaan laaja liike. Elikkäs noi. Kyllä se rupeaa ihan hengästyttämään, niin siinä niin saadaan sit sitä liikettä ja samalla tulee vähän kuntoilua ja alkulämmöt. Ja sitten sitä samaa liikettähän voi tietysti tehdä ihan maailman kanssa. Et mulla on tässä rautaseiska. Ja tässä nyt kun harjoitellaan tämmöisenä talviharjoitteluna, niin
tärkeintähän on vaan nyt siis saada se liike. Että helposti kun mennään tuonne rangeille ja varsinkin pelaamaan, niin mietitään, että pieni pallo ja nyt pitäisi saada osuma hyvä, niin sitten se on tämmöistä, että koet varovaisesti, että nyt vaan lyö ohi, huidotaan käsillä tai ole varovainen ja koita olla osumatta maahan ja mitä kaikenlaisia ajatuksia siinä tuleekaan mieleen. Niin näin talvellahan on hyvä sitten tässä olohuoneessa, kun täällä nyt ei ole kukaan katsomassa noin niin kuin periaatteessa, että minkä näköistä heilumista se on, niin tärkeintä, että saataisiin nyt se sama liike. Eli keskitytään nyt saamaan sitten se sama tunne kuin sen kahvakuulan kanssa. Eli aloitetaan tällä käsien ja hartioiden kolmiolla. Ja sitten vaan ruvetaan laajentaa sitä liikettä. Ja sitten se mailan paino ja keskipakovoima vapauttaa sun vartalon aina kohteeseen. Annetaan mennä ihan rauhassa, kuunnellaan sitä mailan painoa. Elikkä sen niin kuin Sooni sanoi, että maila vapauttaa sinun anatomiasi kohteeseen, niin sitä tunnetta tässä niin kuin haetaan. Ja mulla tässä niin kuin jalat nousee ilmaan ihan vuorotellen, että mä saan niin kuin tarpeeksi vartalon kääntymään. Elikkä noin. Niin se olisi tommonen ihan hyvä talviharjoite. Mutta sitten ensi kerrallahan me voitaisiin katsoa, että mulla on tarkoitus vähän harjoitella sitten sitä tätä liikettä, vartalon liikettä yhdistettynä sitten vielä tarkemmin tuohon käsien liikkeeseen. Et siinä, että miten se mailan vapautus ja voiman vapautus sinne kohteeseen sitten tapahtuu tarkemmin, niin sitä voitaisiin katsoa sitten ensi kerralla. Ja mulla on siihenkin vähän semmosia erilaisia harjoitteita, miten sitä voi harjoitella kotona, mutta katsotaan sitä ensi kerralla.